Tässä mä olen Amerikan jalavan alla tämmöisessä pohjoisrinteessä ja aivan uskomattoman hienossa pionipaikassa, pionipuutarhassa. Se on, kun ihmiset innostuu jostain ja rupeaa sitä harrastamaan, niin eihän siitä voi tulla kuin hyvää. Vaikeuksien kautta voittoon. Täälläkin on ollut omat vaikeutensa, mutta kyllä on itohit hienossa kukassa. Tosi komeita itohybrideitä pioneista. Tää on upeassa sekamelskassa pioneja, kaikkia muita perennoja. Mun selän takana tää on aika jyrkkä rinne. Aurinko paistaa tänne kuitenkin päivällä aika kivasti. Tää on tämmönen lämmin onkalo. Nyt kun tää on pohjoisrinne, niin täällä keväällä ei liian aikaisin myöskään lähdetä kasvuun. Että ollaan ehkä hiukan myöhäisempänä, mutta todella hyvin ajatellaan monasti, että pohjoisrinteet on vaikeita ja liian kylmiä, mutta kyllä tämä on hieno paikka. Mennään katsomaan vähän tarkemmin kaikkea, mitä pioneja täällä ja lähinnä näitä itohybrideitä, itopioneja, niitä kaiken näköisiä. Mennään niitä katsomaan vähän tarkemmin. Tässäkin on tosi hienossa sekamelskassa pioneja ja muita perennoja, iso tähtiputki, koraluis, Julia rose, aika upeat värit näissäkin. Tämä vuosi on ollut sikäli poikkeuksellinen, että on ollut hyvin kylmä alkukesä, oikeastaan juhannukseen asti, sen ylittekin. Kasveilla on ollut aikaa kasvaa hitaasti, ne on ollut pitkä aika kasvaa. Kasvu on oikeastaan, ne ei ole kasvanut hitaasti, mutta ne on kasvanut pitkän aikaa ennen kuin ne pakotetaan kukkaan. Että ne helteet alkukesästä on puuttunut, niin ne ei ole ruvennut kukkimaan niin aikaisin. Kasvukausi on ollut pitkä, kasvu on korkeata, värit on upeita. Tästä on tullut tosi hyvä kausi pioneille ja monelle muullekin perennalle, että värit on upeat ja kasvut on, monen kukan kasvin korkeudet on paljon isompia tällä hetkellä, korkeampia. Tähän puutarhaan on tosiaan piilotettu, että oliko se suurin piirtein joku 350 pionia, niin kuin yksilöä, liki 200 eri lajiketta, 70 erilaista itohybridiä, Canary Brilliance, Unique, Rosy Prospect rupeaa siellä hiukan jo lakastumaan. Hiukan on ruvettu tännekin piilottamaan, täällä on erinäköisiä puuvartisen taimia, että ovat hieman innostuneet laajentamaan sitä itohybrideistä ja Kiinan pioneista sitten puuvartisten pionien joukkoon. Tässä on aika hienon kokoisia näköisiä rokinpioneja, noin 3 vuotta vanhoja. Tässä on 3 kappaletta, toi päimäinen paleltus vissiin aika hyvinkin tukee maasta uudestaan silleen pienenä kasvina. Ne tekee helpolla sen, että maanpäälliset saattaa paleltua ja sitten tungetaan maasta ylös uutta kasvua. Mutta tässä näkee, että kyllä tämän vuoden kasvun ihme, tämä on ollut semmoinen sopiva lämpö, mutta paahteet puuttuu. Tässä on niin kuin puinen kasvu ja tästä lähtee tämän vuoden kasvu. Ja meillä on tämän vuoden uutta kasvua täällä 0,5 metriä. Tämä on niin kuin tosi hyvä saavutus. Tämä kaikki ei jää toki henkiin, että ensi vuonna se lähtee täältä jostain sitten, että tämä pää yleensä kuivuu. Ja täältä lähtee seuraavan vuoden kasvu, että ei se näin paljon tee uutta vuosikasvua. Mutta tämä uusi vihreä kasvu, niin jos sitä on 0,5 metriä tämmöisessä 3-vuotiaassa rokissa, niin hyvin on kasvanut. Aika upea suoritus. Itohien kukkaset on tosi kauniita, mutta niin on sitten sen kukinnan jälkeenkin, että tännekin tulee nämä tuppilot, tämmöiset jokerihatut, yrittää siellä tehdä siemeniä. Yleensä itohit ei kykene tekemään siemeniä, mutta kukinnan jälkeenkin nämä on kauniita. Ne voi leikkaa toki pois, jos haluaa. Pienestä taimesta ehkä kannattaakin, ja se ei käytä energiaa siihen siementen yrittämiseen ja niin poispäin, painaa sitä energiaa siinä juurakkoon. Mutta mun mielestä nämä tuppilot, nämä jokerihatut, ne on kauniita. Hirveästi näissä itoheissa ei yleensä ole mitään kauhean voimakasta tuoksua. Kyllä siellä jotkut tuoksuu on ihan hyviäkin tuoksuja, ei siinä mitään, mutta on ne vaan kauniita. Hiukan pruukaa
Ei, haisee kukkaselle, mutta ei mitenkään huumaavalle, mutta jotkut tuoksuu, mutta useimmat ei hirveästi. Tässä on myös semmoinen aika hieno penkki monessakin suhteessa. Siinä on pioneja, Kiinan pioneja, itohybrideitä sekaisin. Siellä on muita perennaa, digitaalista sormustinkukkaa. Mutta tällä hetkellä tämän penkin semmoinen hienous tai hieno asia tälleen pioni-ihmisen kannalta on tämä, että tässä on rivi, mikä on tänä keväänä istutettu. Nämä pionit, ne on tänä keväänä istutettu. Eli ne on nyt 3 kuukautta siinä, ehkä 2 kuukautta ollut. Tuossa on vuoden vanhoja, viime vuonna istutettu ja sitten tuolla mennään 4-vuotiaaksi. Tänä keväänä istutettu ja kasvu on tosi nätti. Hienosti on lähdetty kasvamaan, jopa kukitaan. Tässä on 2 vuotta vanha Unig. Tuolla on sitten 4 vuotta vanha Barcella. Tässä näkee, että miten hienosti on lähdetty kasvamaan. Täällä on aika hyvät pohjatyöt. Kaivetaan ravintopankki, laitetaan bokassia, kompostia sinne pohjalle, tulee ravinteita. Tämä on aika jyrkässä rinteessä, vesi ei seiso tässä yhtään. Tämä on tosi hyvä paikka. Eikä mikään kauhean paahteinen, mutta valoa riittää silti. Et ihan 1 vuoden pionit, 2 vuoden pionit, tosi hyvin. Just tämä Uniikkin, niin mä en ensimmäinen usko, että tämä on toissa vuonna istutettu siihen. Tosi hienosti lähteneet kasvuun. Viime vuosihan oli tosi hyvä, tai viime talvi oli tosi hyvä pioneille, perennoille. Talvehdittiin tosi hyvin. Vuosi 2002 oli semmoinen ongelmatalvi, silloin kuoli paljon, mutta nyt on menty tosi hyvin hetken aikaa. Tässä olisi meillä Sonoma Rosy Fuchsia. Ja pionien kanssa ei kauheasti kannattaisi sotkea mitään isoja perennoja, milloin on voimakkaat juuret, mitkä kilpailee siellä maan alla. Mutta tässä on sitten jotain alliumia, jättilaukkaa, oikein nätti. Sipulikasvitkin on semmosia, että ne viihtyy ihan hyvin siellä pionien joukossa. Siellä on se sipuli ja sitten siellä on aika pienet juuret loppujen lopuksi. Et siellä maan alla ei kauheasti kilpailla, että ei aiheuta pionille mitään ongelmaa, että siinä on tämmöisiä jotain sipulikasveja vieressä. Joku alliumi, joku jättilaukka tämä on. Niitä on paljon erinäköisiä ja kokoisia. Jotkut on paljon korkeampiakin, mutta sopii aika kivasti mun mielestä yhteen. Mies on auringossa, mutta kasvit on varjossa. Täällä taas tämmönen hallittu, hieno, upea sekamelska jatkuu. Et siellä on taas se Unik, sitten mennään hiukan Kiinan pioneihin, Whitley Major vai oliko se joku hybridi. Peter Brand, valkoinen, tummanpunainen, upeasti tässä. Ja tämä on sitten taas oravien aikaansaannosta, että kun Mantsuuria jalopähkinöitä kasvaa, niin ne jemmaa niitä pähkinöitä tänne vähän joka paikkaan, ja näitä taimia tulee sitten tänne eli periaatteessa tämäkin on rikkaruoho, kun sitä ei ole siihen istutettu, vaan sen on siihen oravat laittaneet. Kivasti tuo väriä tämmöiseen kukkapenkkiin, niin tässä on purppuraheisi angervo. Vähän niin kuin erilaista, että kun nuo itohit on erinäköisiä keltaisia, pastelleja, murrettuja sävyjä. Tämä on oikein kiva väriläiskä. Nyt ollaan heinäkuussa pikkuhiljaa ja tämä ei ole vielä tänne vihreämmäksi muuttunut. Vähän muuttuu pikkuhiljaa koko aika vihreämmäksi. Siinä Sonoma Rosy Fuchsia sitä vasten sitten kasvaa ja molemmat tulee toimeen keskenään. Siinä on taustalla aika upea rivi First Arrival pionia. He on siinä 2 vuotta ollut. He on 2 vuotta sitten istutettu siihen. Tai no 1,5 vuotta, miten nyt lasketaankaan. Ja kasvun tulos on ollut ihan kiitettävää. Kyllä todella hieno kasvutahti ollut. Kasvin tyvelle sitten on laitettu ihan soraa, sepeliä. Tuolla oli lekasoraakin jossain. Sillä ilmastetaan se kasvin tyvi. Syksyllä kun sataa, niin vesi menee tuosta sepelistä tai murskeesta läpi
ja siihen ei jää seisovaa vettä. Ja se on itoheille yksi hyvin tärkeä asia, että torjutaan syys- ja talvimärkyys jollain. Se on yksi ihan edellytys oikeastaan, että itohit viihtyy. Kivasti löytyy aina tämmöisissä paikoissa, missä on jonkun asian tämmöinen harrastaja, niin kuin pionit tosiaan, niin kivasti löytyy aina silloin tällöin jotain itsellekin ihan ihmeellistä uutta. En ole koskaan nähnyt strawberry crème brûlée, eli mansikka, crème brûlée, jälkiruoka tämmöinen tyyppinen. Aika hieno. Väri on oikeastaan aika poikkeuksellinen. Onko se nyt enemmän vadelmaa kuin mansikkaa, mutta strawberry crème brûlée. 3 tuntia sitten täällä kierrettiin ja tääkin mokoma oli silloin nupulla. Nyt kun kierretään videokuvaamassa, tää on siinä aikana ruvennut aukenemaan. Tää on noin tasan vuosi sitten istutettu Sonoma Jedo. Jedo on niin kuin Yellow Double, amerikkalainen jaloste, itohybridi. Ja tosiaan käveltiin tästä 3 tuntia sitten ohitte ja tää oli nupussa ja nyt se rupeaa aukeamaan. Kyllä silloinkin reilusti väri näkyy, mutta aika upea kasvu. Ottaa huomioon, että on aika tasan vuosi sitten istutettu kuumaan kesään. Viime vuosi oli kuuma, niin hänelle on järjestetty silloin sitten jopa varjostusta siihen kuumaan kesään, kastelua. Hyvin on selvitty, hyvin on lähdetty kasvuun. Hänen ensikukinta. Talon emäntä oli erittäin tyytyväinen. Se hyppi tuolla ilosta, että se on ensikukinta tällä. Sonoma Welcome, itohybridi, mennään Kiinan pioni White Cap ja aivan upea Seashell. Tämä on se pioni, mistä johtuu siis se kaikkien amerikkalaisten lasten vihaama opetusta, että shelly cells, sea cells, by the seashore, siis erittäin vaikea sana. Joku sinne päin se oli, en mäkään osaa sitä sanoa. Nyt on heinäkuu, alku toki, mutta heinäkuu. Täällä on ekat kukat auki, täällä on hienosti sivunuppuja, ihan kunnon isoja sivunuppuja. Ekat kukat vasta silleen auki, että vielä ei olla lakastumassa. Tähänkin tulee tulemaan, siis mä veikkaan, että heinäkuun puolessa välissä vielä ekat kukat on lakastunut, mutta meillä on sivunupput auki. Kyllä tämä on merkillinen vuosi. Hiukan kun tämä viileys vielä jatkuu, että ei tule sitä hellettä, niin saadaan nauttia upeasta loistosta pitkään. Nykyaikana on kauhean muoti sitten kasvattaa lavakauluksissa kaiken näköistä. Ihmiset tunkee niihin kesäkurpitsaa ja kurkkuu ja tomaattia ja niin poispäin. Mutta täällä lavakaulukset ne on saanut uuden nimen. Tämä on vauvala. Täällä on nämä pionien vauvat. Täältä on tänäkin vuonna jo monta kaivettu pois ja siirretty ruukkuihin ja odottaa istutusta muualle. Mutta täällä on pionin siementaimia. Täällä nämä on jotain, luoja tietää, emäntä ehkä tietäisi, mutta erinäköisten pionien siementaimia. Pioniihan voidaan lisätä siemenestä aivan mainiosti, luonnonlajeja, tosi helppo. Moni yksinkertainen pioni tekee siemeniä, varsinkin Kiinan pionit, eli vanhat jalopionit, ne tekee siemeniä. Niitä on helppo lisätä niistä. Sen verran täytyy muistaa sitten, että jos pioniin lisätään siemenestä, niin luonnonlajeista tulee lähes emonsa kaltaisia. Mutta jos jostain Kiinan pionista ottaa siemeniä, niin sitä ei oikeastaan koskaan tiedä, mitä saa. Sieltä tulee yleensä yksinkertaisia, valkoisia, vaaleanpunaisia, voi ne joskus olla puolikerrottuja, mutta se on aina niin kuin arvotus, mitä sieltä tulee. Mutta sillä lailla niitä uusia lajikkeita tehdään, että tehdään siementaimia ja katsotaan, mitä saadaan. Aivan upea. Tämä vauvala edistäytyy meidänkin muuten jonnekin ottaa jatkojalostukseen, kun mekin tehdään pionien siementaimia ja sitten niitä kasvatetaan purkeissa, mutta tämmöinen vauvala meillä jonnekin.
Tässä näkee taas tän, että toi pieniä taimia, ne on siementainta, jakotainta, itse asiassa en ole siementaimia, mutta kuitenkin salmon chiffon ja chiffon parfait. Mutta tämä, miten nämä on istutettu, niin täällä on iso kunnon määrä tässä pinnalla. Täällä on soraa. Tämä on yksi tämmöinen monelle aremmalle, märkyydelle, aralle, pionilajille, lajikkeelle. Tämä on tämmöinen elinehto, että jos puhutaan luonnonlajeista, Kaukaasian pionit, monet hybridit, niin se olisi erittäin tärkeää, että siinä juurakon päällä on tämmöistä jotain ilmavaa tavaraa, on se sitten soraa tai lekasoraa, karkeata hiekkaa, jotain, mistä syksyllä vesi menee läpi, kun sataa ja sitten se pintamaa kuivahtaa. Tämä on erittäin hyvä asia. Tässäkin ollaan rinteessä, vesi saattaa sitten hiukan valua, mutta kasvin päällä on soraa. Oikein hienosti tehty, hyvin tehty. Mä aina sanon ihmisille, että pioni aurinkoon, puolivarjoon, ei se koko päivän pahdetta tarvitse, mutta aurinko puolivarjo, et ei mihinkään synkkään metsän siimekseen, eikä talon pohjoisseinustalle. Pioni kasvi kyllä selvii hengissä, mutta ei välttämättä oikein jaksa kukkia. Tässä on tämän tontin varjosin paikka. Hiukan aikaa päivällä paistaa, mutta tämä on tämän tontin varjosin paikka. Tässä on itohybridi. Ei oikein jaksa kukkia. Jan van Löven on muutamalla kukalla kukkinut. Tässä on ollut enemmänkin pioneja ja täältä on sitten rouva siirtänyt niitä pois. Ne ei ole jaksanut kukkia, eivät ole kauheasti kasvaneet, tuuhettuneet. On siirretty pois ja kasvu on ollut ihan erilaista. Täällä on kumminkin piilossa. Täällä on tommonen kuin Kaukasian pioni, Peoniam logosevitsi. Ja tuolla on hienosti kukittu, siellä on muutama kukka. Pioneissa oikeastaan ne, missä on mitä isompi, pyöreämpi lehti, niin helposti mulla on ainakin tämmöinen mielikuva, että silloin pärjätään paremmin mitä varjossa, tai niin kuin lievässä varjossa. Kaukasian pionikin on yksi niitä, mitä mä en oikeastaan suosittele täyteen paahteeseen, että mieluummin silleen puolivarjoon, ei täyteen paahteeseen. Lehdet menee helposti hiukan huonoksi. Mutta tosiaan pionit, aurinko, puolivarjo, ei kauhean synkkää varjoon. Täällä on hiukan liikaa vähän valoa, kasvit säilyy hengissä, mutta ne ei oikein jaksa kukkia. Se on kyllä aivan mainio tämmöinen pikkasen varjosampi paikka, niin sitten taas näille pikkupioneille. Että täällä on jotain, oliko tämä obovaattaa ja täällä on muita tämmöisiä pieniä pioneja. Ne pärjää oikein kivasti hetken aikaa semmoista jatkokasvatusta siementaimille. Ei ole kauhea paahde, voidaan vähän paremmin hetken aikaa pienenä kasvina. Tässä on sitten taas oikeastaan ihan hyvä esimerkki siitä, että kun ne pohjatyöt, ne perustyöt, ne tekee kunnolla, kaivaa vähän syvemmän kuopan, pistää sinne kompostia, pokassia, jotain lantaa, vaikka luujauhoa. Maa on hyvää, kuohkeeta, mutta kuitenkaan märkyys ei vaivaa. Niin tässä on tänä keväänä istutettuja itohybrideitä. Täällä on myöskin taas soraa sepeliä täällä tyvellä, se ilmastoi sen. Siinä on pieniä tänä vuonna istutettuja taimia vähän lisää, ne on ollut pienempiä, hän on ollut vähän isompi. Tässä on sitten taas Yellow Heaven-niminen pioni. Tässä on 2 kappaletta Yellow Heaven pionia. Tänä keväänä istutettu ja nyt kukitaan. Tämä on ihan poikkeuksellisen hyvä suoritus, ei siinä mitään. Ei se ihan normaalisti ihan näin upeita kukintaa tuu niin kuin istutusvuonna. Mutta näillä mokomilla vaan tulee nyt sitten. Sen verran täytyy sanoa, että nämä kukkasetkin, niin ne kukka-aiheet on jo viime syksynä ollut olemassa siellä. Että tämmöisen pionin kukinnan on niin kuin viime syksy valmistanut ja tehnyt, viime loppukesä. Että ne kukka-aiheet on ollut olemassa, mutta se, että jaksetaan kukittaa ne näinkin pieninä taimina, niin kyllä siellä on kaikki siellä on maassakin kunnossa ja kasvi on istutettu hyvin. Täällä sitten taas talon toisella puolella tämä itohien, tämä loisto ja väriloisto, se vaan jatkuu, erinäköisiä itoheja. Se on ihan kiva, että joukossa on jotain vähän korkeampaa. Tässä on sitten mennään White Innocence-nimiseen lajikkeeseen, reilusti korkeampi kuin nämä itohit. Nämä itohybridit, mitkä täällä on, nämä on semmosia 4-5-vuotiaita. Vähän vaihtelee, niitä on jotain on siirretty. Kuulemma
pihan epäedullisin paikka, kuumin keväällä alkukesästä, kuuma etelään päin, vähän tasainen maa, pikkasen märkyyskin vaivaa, mutta ei se siis hyvin näyttää itoihin täälläkin puolella viihtyvän. Koko kansan suosikki, Suomen yleisin valkoinen pioni, Festiva maxima. Saadaan vähän kunnon tuoksua tänne puutarhaan. Tarvitsisi keksiä sellainen tuoksukamera, saataisiin tuoksu mukaan. Kello on 8. Mulla hakkaa vaan tyhjää nyt päässä. Ja sitä ei muuten tapahdu usein. Onko Sarah Bernhardia missään?